Joo, tässä taas. Hieman otsikko herätti hieman huomiota tuossa aiemmin yhdessä tapauksessa. Yhdysvalloissahan se aborttikeskustelu aina leimahtaa jossain määrin esille, miten eri osapuolet vastustaa ja kannattaa sitä. Tämähän oli sitä alkuperäisestä laillisuuspäätöksestä, joka korkea oikeus päätti, ja nyt sitä tuodaan kai uudestaan tai muuta. Että se on vähän sotkunen juttu, etkä jossain vaiheessa, kun saa enemmän tietoa, puhun siitä. Mutta kumpikin osapuoli siis rahoittaa vastustajia ja kannattajia sille abortille. Ja se on vähän mielenkiintoisia sävyjä. Tässä vaiheessa tämä, minua jäi hetkeksi mietityttää tämä otsikko. Tietysti en tiedä, ehkä valtamedia tai MTV3 uutiset vähän laittoi, niin kuin, että Sugar Dating-sivuston perustaja tarjoaa abortteja, että jos lainsäätäjät eivät astu auttamaan näitä epätoivoisia naisia, sitten minä teen, tiedetään sanoneen. Eli tämähän on, sugardeittailuhan on sitten se, että no, molempia osapuolia hyödyttävä suhde Wikipedian mukaan, että yleensä vanhemman miehen sugardaddy tarjoaa nuoremmalle naiselle sugarbaby välistä suhteita, jossa mies tukee naista taloudellisesti puhelinlaskuja ja vuokranmaksamista, lomamatkoja, lahjoja ja kaikkea tällaista muuta. Myös vanhemman naisen sugemamma ja nuoremman miehen toipoi niin kuin tällaisen siinä, että tämähän on sugardeittailu on myös kutsuttu niin kuin prostituutio harmaaksi alueeksi, että koska jossain tapauksessa no, tietyt palvelut on mukana tässä sugardeittailussa, että jotkut sanoivat, että se on suosittu Tanskassa, että jollain sivustolla on 45 000 jäsentä, eri juttu sitten, että hyödyntääkö ne kaikki sitä siinä tapauksessa. No, eli mahdollisuus hankkia lisää rahaa ja muuta. Mutta tämä mielikuva etupäässä, mikä mulle tuli ekaksi, että sugar date on sellainen, joka myy näitä tai tarjoaa palvelualustan, niin se nyt sanoo, että se kannattaa aborttioikeutta tai, ja kysää, että naiset saa abortin. Tästä tulee vähän mielenkiintoinen mielikuva, ainakin osalle. Siis, nainen, tai tässä tapauksessa, naiset, jotka on sugardeittailussa, sitten, jos ne tulee raskaaksi, niin sitten tämä mies tarjoaa niille abortit. En tiedä, vähän sellainen hämmentävä mielikuva tulee tässä vaiheessa. No, jokainenhan on oikeus, niin kuin tässä, ja tässähän on niin kuin ne lainsäädät. Nyt en testata, kuinka hyvin seisotaan edes ja vakaamuksessa takana tuolla Amerikassa. Esimerkiksi jotkut osavaltiot on kieltämässä. Siitä puhutaan, että okei, jotkut yritykset ja muita, jotka on, ne poistuu sieltä sitten, että okei, jos te laitatte tuon lainsäädännön voimaan, niin me lähdetään pois ja viedään työpaikat, rahat ja kaikki muut vastaavat. Okei, mutta ehkä niin käykin. Tai riippuu siinä, miten paljon niitä osavaltioita liittyy. Jos on hyvin paljon, niin sitten ne miettii, että voiko me siirtyä viereiseen osavaltioon vai onko sielläkin samat lait voimassa. Ja mainittako, yleensähän ne pyrkii, niin kuin tässä tapauksessa tulee kahden vakaamuksen yhteenotto. Ne osavaltiot, jotka tekee, okei, ne menettää verotuloja, rahaa ja muita vastaavasti ja työllisyyttä ehkä, jos me ei laiteta, mutta ollaanko me vakaita seisomaan tämän vakauksen takia. Okei. Ja sitten taas yritykset, jotka lähtee, että okei, me lähdetään täältä pois, siirtokustannukset maksaa, ja sitten me menemme osavaltioihin, jossa voi olla korkeampi verotus, ehkä ne nostaa verotusta jotkut siitä, että ne huomaa, että me tullaan sinne, ja me ei oikein voida mennä muualle. Okei, onko meidän vakaumus sitten tarpeeksi vakaata? Eli jää nähtäväksi, katsotaan. Niin kuin mä sanoin, yleensä periaatteet ja arvot myydään heti, kun sopiva hinta tulee, tai niiden ylläpitäneen käy liian vahvaksi. Mutta onhan toki henkilöitä ja yrityksiä ja muita, jotka seisoo vakaamuksessa takana viimeiseen asti, jos se, niin oli se vakaamus minkälainen tahansa. Niin kuin sanoin, jihadista aika hyvin seisoo vakaamuksessa takana. Ja on niitä joita ihmisoikeusasia, jotka oikeasti ajaa ja ne seisoo hyvin vahvasti. Sellaisia täytyy kunnioittaa. Mutta tämä perusjuttu, että niinku, tämä tulee vähän mielenkiintoinen, millä tavalla tämä asetetaan. En mä tiedä, onko tässä sitten tarkoituksena valtamedian kannalta, että tässäkin sanoi, että miten siinä, että hänen naisystävänsä, tämän perustajan ja hänen siskonsa itki, kun ne kuuli tässä, että tämä abortit kielletään. Okei, siinä tapauksessa rupeaa vähän miettimään, että mitäs nämä ihmiset oikein tekee. Mutta tietysti ehkä ne näkee niitä pahimpia tapauksia, koska se abortti on nyt kielletty myös raiskauksia insestin kokeneilta näitä. Se on aika karu tilanne sinänsä. Ja näähän ei takuulla ole vapaaehtoisia siinä vaiheessa ollut.
Eli tässä on jälleen sellainen yksi kohta, miten se pitäisi tehdä. Ja miten sitten todistetaan tämä, jos siinä, jos sanoo, että minä haluan abortin, mutta raiskattiin ja muuta. Okei, sitten käykin ilmi, ettei se ollutkaan niin, ja tuleeko turhia syytteitä tai muita, niin tästä tuleekin vähän mutaseksi tämä vesi, että vähän rajanveto on vähän vaikeamman veto. Eli toinen voi haluta epätoivoisesti abortin, niin sitten päättää, että tehdään tällainen syyte. Ja sitten kun saa sen, sitten käy ilmi, että se on, niin mitä sitten tehdään, rangaistaanko tätä tai miten lähteekö koneesta. Niin sanoit, mutainen vesi vai mitä? On vähän vaikea nähdä sitä rajalinjaa. Mutta onhan toi tietynlainen rajalinja toi, että jos se on syke, niin onko se elossa? Siinä on aika selvä mielikuvana. Niin kuin ajatella, jos se on syke, niin se on elossa. Eikö näin ole? Jossain määrin kyllä. Tämä on, niin kuin sanoin, hyvä mielikuva. Ja siinä ne nähtävästi päättää pysyä siinä. Ja onhan tässä sitten, että naiset, jotka on niin kuin, että pelkää, että onko tämä tilanne, niin aina voi mennä vieressä osavaltioon. Nähtävästi sille tulee tukipalveluita, niin kuin on. Niin kuin sanoin, osa seisoo vakaumuksen takana. Ja samalla lailla niin kuin oikeasti ne, jotka vastustaa tätä aborttia, niin seisoo hyvin vahvasti sen takana. Että tässä ihan vapaasti saa nytten tehdä. Ehkä jotkut osavaltiot tekee nytten tämän lain, että okei, tässä osavaltiossa et saa aborttia, viereisessä saa. No, sinne ihmiset menee sinne viereiseen tai muuttaa tai muuta vasta kehittyy palveluita, jotka vie niin kuin Irlanninkin tapauksessa palveluita tai se aborttilaiva, joka tulee ja niin poispäin kansainvälisellä vesillä sitten tehdään. Hyvin ikävä tilanne kumminkin tämä. Sinä en tiedä, voinko miehenä niin kuin hirveästi kertoa asiasta, mutta kyllähän se voi vaikuttaa. Niin kuin haluatteko todella vaikean tilanteen. Nainen on raskaana, mutta ei halua pitää lasta. Mies haluaisi, jos valmis ottamaan ja niin kuin tukemaan sen lapsen ja niin poispäin. Onko se silloin? Tuleeko vähän, on vähän vaikeus. Ja sitten jos mies tekee abortin, niin kuin naisen, tässähän on monta, että jos nainen teki abortin, onko se silloin rikkonut miehen oikeuksia? Ja vastaavasti, tällainenkin tapaus oli, mies joutui itse asiassa vankilaan aika kova rangaista. Se antoi sille raskaana olevan naisystävälle, kun sen mies ei halunnut lasta, niin se antoi sille juoman, jossa oli niin kuin, joka lopetti sen raskauden. Aika karhu tilanne vai mitä? Eli tästä se mies sai syytön, mutta tässä onkin mielenkiintoinen harmaa alue tässä tilanteessa. Mutta tämä sugardeittailun perustaja, tai yhden sugardeittailun niin kuin sivuston perustaja, niin kuin sanoit, ei mä tarjoin teille aborttia ja muita. Niin kuin sanoin, mielikuva. Ei niin, tässä on naiset. Liittykää mun sivustolle, mä tarjoan se sokerideittailu. Vanhemmat miehet maksaa teille, tai no, etupäässä vanhemmat miehet tässä tapauksessa teille nuorin naiselle, koska ne on hedelmällisiä sitten. Sitten jos tulette raskaaksi, niin mä maksan teille abortin. Joo, eikö kannattaisi maksaa niin kuin ehkäisyvälineet tai muuta ensin. Eli tässä on, tulee aika mielenkiintoinen mielikuva. Mä en oikein tiedä, kumpaa tässä. Ehkä tämä otsikko haki. Vai niin kuin, että se tarvii klikkauksia. No, saihan se minutkin klikkaamaan, mikä hemmetti toi. Eli tämä keskustelu jatkaa, mutta ajattelin itse lisätä tällaisen pikku yksityiskohdan omaa näkemystäni tähän. No, katsotaan miten käy. Tässä kaikki. Jatkaa.